Sitten aiheeseen, joka herättää monessa voimakasta pahennusta ja närkästystä. Eläimiin sekaantumisesta tuomittiin vielä 1600-luvulla Suomessa kuolemaan ja vuoteen 1971 asti se oli rikoslaissa kiellettyä. Mutta tällä hetkellä Suomi on yksi niistä 3 EU-maasta, jossa eläinseksi on sallittu. Mitä sitten ajattelevat ne ihmiset, jotka harrastavat seksiä eläimen kanssa? Entä mitä heistä pitäisi ajatella? Toimittajamme Hanna Hantula tapasi 2 suomalaista zoofiilia. Varoitamme, että aihe ei sovi lapsille eikä herkille katsojille. Tämän vuoksi se ei ole katsottavissa myöhemmin netissä. Emme toimituksena ole myöskään samaa mieltä haastateltavien kanssa. Kerroimme viime kuussa, että eläimiin sekaantuminen on laillista 3 EU-maassa. Unkarissa, Romaniassa ja Suomessa, ainakin toistaiseksi. Eläinsuojelulakia ollaan parhaillaan uudistamassa ja voi olla, että eläimiin sekaantuminen kielletään. Saimme ohjelmasta runsaasti palautetta yleisöltä ja suomalaisilta zoofiileiltä. En itse ymmärrä, miksi joku haluaisi harrastaa seksiä eläimen kanssa, mutta tapasin 2 ihmistä, jotka niin tekevät. Oltiin tämän mun ystävän kanssa sovittu, että mä tuun hänen koiraansa vahtimaan viikonlopuksi, kun hän meni johonkin. Mä en tiedä, miten tämän selittäisi silleen, että se ei olisi ihan niin kuin, voisin verrata sitä ensimmäiseen kertaan ehkä ihmisen kanssa, että jännitti ja oli ehkä vähän semmoista höseltämistä, mutta niin. Tiesikö sun ystävä siitä, että näin tapahtui? Me ollaan siitä juteltu. Oliko hän yllättynyt? No ei oikeastaan. Hän tiesi jo etukäteen, että mulla on tämmöisiä taipumuksia. Ja hän tietää, että mä pyrin kohtelemaan eläimiä tosi hyvin ja välitän niistä. Enkä missään nimessä halua satuttaa niitä. Suhtautuiko se koira jotenkin suhun eri tavalla sen jälkeen? Ei, en mä ole huomannut, että se olisi mitenkään eri tavalla sen jälkeen. Onko se esimerkiksi tehnyt tällaista aloitetta uudestaan? En mä oikein osaa vastata tohon, kun ei ole sitten edennyt noin niin kuin pitkälle mikään. Silleen koiramaisesti se on häseltänyt ympärillä. Siiri on tuore ylioppilas, joka aloittaa tänä syksynä korkeakouluopinnot. Hän on seksuaalisesti kiinnostunut koirista ja hevosista. Osa Siirin ystävistä tietää hänen taipumuksistaan ja Siiri on myös tutustunut muihin zoofiileihin netissä. Kyllä mä oon tällaisia piirteitä itsessäni huomannut ihan peruskouluajoista. Siitä lähtien, kun mitään seksuaalista itsellä on herännyt. Oliko sitä vaikeaa hyväksyä? Joo, kyllä se on vaatinut niin kuin toisten samanlaisten ihmisten vertaistukea ihan ehdottomasti, että on pystynyt käsittelemään sitä asiaa enemmän. Rami on 40 taloudellisesti hyvin toimeentuleva yrittäjä. Rami on ollut avovaimonsa kanssa yhdessä yli 15 vuotta ja pariskunnalla on lapsia. Tietääkö sun vaimo, että sä oot kiinnostunut seksistä eläinten kanssa? Tietää hyvinkin. Miten tämä tuli alun perin ilmi? Mä oon joskus ehdottanut, että katsottaisiin jotain niitä elokuvia ihan vain niin kuin lisämausteena. Ja siitä se on sitten pikkuhiljaa jäänyt ja hänkin on ruvennut tykkäämään. Miten sä alun perin kiinnostuit eläimistä seksuaalisesti? Jaa, kai se on pienenä pojankloppina nähty. Kaverin tykönä oli vanhoja miestenlehtiä. Ja siellä on ollut silloin, niin kuin oli suomalaisissakin lehdissä silloin näitä kuvia, ilmoituksia. Varmaan se on silloin ensimmäisen kerran nähnyt, että hei, näin voi tehdä. Ja sitten se on jäänyt takaraivon kytemään. Kyllä se on mennyt sitten pitkälle yli 20 ennen kuin on mitään oikeasti tehnyt ja ruvennut niin kuin fantasioimaan enemmänkin siitä asiasta. Millainen se oli se eka kerta eläimen kanssa? Mä olin itse asiassa taluttamassa silloin yhtä koiraa mettässä ja ajattelin, että mitäpä jos kokeilisi vähän ja sehän oli heti sitten koira niin kuin kympil mukana. Että semmoinen se varmaan taisi olla. Kenen koira se oli? Kaverin. Minkä rotunen? Dalmatialainen. Myöhemmin Rami hankki oman koiran. Tällä hetkellä hänellä ei ole koiraa,
Tanskan dokki-uros lopetettiin hiljattain vatsalaukun kiertymän vuoksi. Miten zoofiili voi tyydyttää tarpeitaan, jos ei ole sitä tietynlaista eläintä? Jos semmoinen tarve tulee, niin kyllä se internetin kautta sitten onnistuu. Eli katsomalla elokuvia vai? Joo. Onko niitä helppo löytää? On. Netistä löytää tietenkin ihan mitä vaan, hyvässä ja pahassa. Eläinpornon katseleminen ja hallussapito on Suomessa laillista. Sen sijaan eläinpornon tekeminen ja levittäminen on Suomen lain mukaan sukupuolisiveellisyyttä loukkaava teko. Se on sikäli ihan perusteltua, että niissä se eläin on aina niin kuin semmoisessa asemassa, että se olisi omasta tahdostaan mukana. Pidätkö sä sellaisesta eläinpornosta, missä se eläin ei ole omasta tahdostaan mukana? Mä en semmoisesta. Rami ja Siiri esiintyvät tässä ohjelmassa nimettöminä oman turvallisuutensa vuoksi. Kumpikaan ei kuitenkaan pidä eläimiin sekaantumista eläimelle haitallisena tai moraalisesti vääränä. Nykylainsäädännön mukaan eläimiin sekaantumisesta voi saada rangaistuksen, jos eläimelle aiheutuu vammoja. Sekä Rami että Siiri kieltävät harrastaneensa koiran kanssa seksiä niin, että eläin olisi ollut vastaanottava osapuoli. Zoofilia rinnastetaan aika usein ainakin nettikeskusteluissa pedofiliaan. Onko tämä sun mielestä hyvä vertaus? Mun mielestä nämä kaksi asiaa ei ole missään tekemisissä toistensa kanssa. Et ihmiset rinnastaa kuitenkin eläimet ja lapset sitten tässä keskenään. Miksi sun mielestä niin ei voi tehdä? Zoofiilin mielenkiinto kohdistuu kuitenkin täysikasvuiseen, sukukypsään eläimeen, jolle on niin kuin luonnollista käyttäytymistä harrastaa seksiä muiden eläinten kanssa. Lapsesta nyt ei tarvitse edes kommentoida mitään vastaavaa. Mutta eikö valta kuitenkin ole aina ihmisellä eläimen ja ihmisen välisessä suhteessa? No, suhdehan on siinä ihan samanlainen kuin tavallisen lemmikin omistajan ja lemmikin välillä. Että ihminen määrää, missä mennään. Onhan se suhde totta kai siis niin kuin jo sana omistaja kuvaa sitä. Yksi viimeisimmistä eläimiin sekaantumisen kieltäneistä Euroopan maista on Tanska. Aiemmin seksi eläimen kanssa oli maassa sallittua, jos eläimelle ei aiheutunut siitä vahinkoa. Lakimuutosta perusteltiin muun muassa sillä, että on vaikea osoittaa toteen, että eläin ei kärsi seksistä. On olemassa sellaisia pohjoismaisia tutkimuksia, joiden mukaan eläimelle usein aiheutuu vahinkoa seksistä. Mitä mieltä sä tästä olet? Mä oon sitä mieltä, että niillä ei ole mitään tekemistä zoofilian kanssa, vaan ne keskittyy siihen eläimen niin kuin väkivaltatapauksiin ja pakottamiseen. Voiko eläimelle tulla seksistä ihmisen kanssa vammoja? No, jos kyse on seksistä, niin ei. On sitten myös semmoisia, jotka tahallaan satuttaa eläimiä. Ne on kaksi ihan täysin eri asiaa, mutta ei normaalisti semmoista tapahdu. Eli sun mielestä se ei ole yleistä, että zoofiili vahingoittaisi eläimiä? Ei semmoista tapahdu, voisin veikata. No, miten voit zoofiilina olla varma siitä, että eläin ei vahingoitu seksistä sun kanssa? No varmaan ei nykyään voi olla enää mistään, mutta kyllähän se eläin heti, se ei niinku halua sitä. Se menee pois. Ei semmoista pääse käymään. Ryhmä suomalaisia zoofiilejä on jättänyt maa- ja metsätalousministeriöön kannanoton, jossa he vastustavat eläimiin sekaantumisen kieltämistä. Siitä aiheesta ei pystyisi enää sitten puhumaan, varsinkaan missään tämmöisessä tilanteessa. Se olisi sitten vähän niin kuin pistetään maton alle piiloon. Teeskennellään, että sitä ei ole, mikä on mun mielestä ehdottoman väärin. Harmittaa, mutta ei se mun elämään vaikuta mitenkään. Sä jatkaisit seksin harrastamista eläinten kanssa? Joo. Useimmista ihmisistä ajatuskin seksistä eläimen kanssa tuntuu vastenmieliseltä. Zoofiilien mukaan seksistä ei kuitenkaan aiheudu eläimelle haittaa ja pelkkä vastenmielisyys tuskin on riittävä peruste kriminalisoinnille. Toisaalta kukaan ei koskaan voi todella olla varma siitä, kärsiikö eläin seksistä ihmisen kanssa vai ei.